säätila tänään. Pohjois-Pohjanmaalta Etelä-Karjalaan ulottuvalla alueella liikkuu lumi- ja räntäsateita. Etelämpänä pilvisyys vaihtelee ja sadekuuroja tulee paikoin. Illaksi saapuu lännestä sateita ja samalla tuuli voimistuu. Perjantai on tuulinen ja hajanaisia lumi- tai räntäsateita tulee maan etelä- ja keskiosissa. Etelän maa-alueella on tuuskissa 20 metriä sekunnissa. Lauantaina puhaltaa kylmä luoteistuuli ja lumikuuroja tulee vain paikoin. Sunnuntaiksi poutaantuu suuressa osassa maan. Sää on vaihteleva ja epävarmaista. Lapissa on enemmän sen poutaa. Se joutuu.